Multa kysytään usein, mitä on tunnepariterapia ja miksi terapeuttien on hyvä opiskella nimenomaan myös tämä tunneparimaalaus ikään kuin lisänä tarjota asiakkailleen mahdollisuutta tutkia omia parivalintojaan ja niiden vaikutuksia omaan elämään. Tunnepariterapian idea oikeastaan voitaisiin pelkistää siihen, että kun me tehdään parivalintaa, niin me monesti toimitaan tämmöisen romanttisen rakkauskäsityksen mukaisesti. Ja siinä keskeistä ihan tieteellisesti on hajuaisti. Ja kun hajuaivokuori aktivoituu aivoissa, niin se samalla sitoo näitä meidän kolmannen rajan takana olevia, joskus ikäviäkin antitunteita ja tunneperimän painolastoja mukaan siihen valintaan, koska se sijaitsee täsmälleen samalla alueella tuolla lantiolla kuin miten tämä hajuaisti silloin, kun puhutaan parivalinnasta, myös toimii. Ja silloin se valinta on tavallaan tämmöinen intohimoon perustuva valinta, ja rakkaus, mikä siitä syntyy, mä voisin kutsua sitä vaikka himorakkaudeksi. Ja se tietenkin vie mukanaan ja johtaa usein tähän rakastumispsykoosiin, niin kuin sitä kutsutaan, joka peittää alleen, koska se on valtava tämmöinen dopamiini ja hyvien hormonien myrsky, mikä silloin syntyy kehoon ihan tieteellisesti. Sitä on tutkittu aika lailla. Se sotkee pään, se sotkee kroppan, se sotkee lantion, se sotkee koko järjestelmän, hormonitoiminnan täydellisesti. Ja silloin se estää niin kuin ihmisen normaalin tietoisuuden ja näkökyvyn ja tunnekyvyn toiminnan. Ihminen tavallaan menettää niin sanotusti järkensä rakastumistilanteessa tässä psykoosissa ja toimii noin tietoisuuden kannalta katsottuna järjettömästi niin kauan aikaa, kun tämä psykoosi kestää. Ja silloin voidaan tehdä monenlaisia virheitä ja vääriä valintoja, jopa ehkä parisuhteen perustamiseen tai avioliittoon asti tai kenties lasten tekemiseen asti mennään hyvin nopeasti. Ja sitten kun tämä pää alkaa selkiytymään ja tietoisuus palaa, niin ihmetellään, että kenen ihmeen kanssa ollaan oikein tekemisissä. Se himo, mikä siinä oli, niin se oli vahva, mutta se on valitettavasti usein aika lyhytaikainen. Se kenties maksimissaankin kestää vain joistakin kuukausista, ehkä joihinkin vuosiin, noin 3 vuoteen kenties, ja vähän riippuu tapauksesta. Mutta mitä sen jälkeen tapahtuu, kun tämä ikään kuin tämä himon aiheuttama dopamiinimyrsky vaimenee ja tämä psykoositila niin kuin lakkaa ja ihminen taas tiedostaa, mitä hän oikeasti haluaisi toiselta ihmiseltä, mitä hän oikeasti haluaisi parisuhteessa ja jopa kuka hän oikeasti itse on tuo toinen ihminen, niin tavallaan tapahtuu tämmöinen niin kuin herääminen todellisuuteen, jonka tämä psykoosivaihe niin kuin esti. Ja silloin se voi olla karua niin kuin seurattavaa, koska henkilö ehkä on täysin toisenlainen kuin mitä me ikinä oltiin kuviteltu tai edes nähty tai edes ymmärretty. Hän ei ehkä lainkaan vastaa meidän tämmöistä sisäistä sielumaisemaa niin kuin tunnemielessä tai henkisessä mielessä. Meillä ei ehkä ollenkaan ole samaa niin kuin tarvetta tämmöiseen yhteyteen, jakamiseen ja ikään kuin kykyä edes olla oikeasti arjessa toinen toistemme kanssa, toinen toistaan tukien ja rakastaen, niin kuin mikä on tämmöisen parisuhteen idea, että niin olisi ihanne. Ja jos sinne sitten syntyy vielä lapsia, niin ne jää niin kuin ikään kuin tämän parin jalkoihin, koska tämä pari alkaa välittömästi sen psykoosivaiheen lakattua yleensä riitelemään keskenään, koska sitä toista ei ollenkaan tunne eikä ymmärrä, miksi se käyttäytyy niin käsittämättömästi ja mikä muutos silloin, mitä on tapahtunut, kun se yhtäkkiä ei olekaan niin ihana, kun se alun perin oli siinä höyryvaiheessa. Ja sitten lähtee hyvinkin pian ehkä tämä erokehitys liikkeelle, että nyt on tehty täysin väärä valinta ja mitä nyt tehdään, jos sitten
sitten on jo, asutaan yhdessä ja kenties on jo lapsia ja kenties on kihloissa tai naimisessakin on ja mitä ikinä, että mitäs nyt tehdään. Ja se, mikä on pahin tässä on se, että jos lapsia on ehtinyt syntymään ja suvut ovat mukana kuviossa, niin se voi olla järkytys sille yhteisölle ja ennen kaikkea lapsille. Sitten tämä parin välinen riitely ja taistelu sitten siitä, mistä nyt sitä taistellaankaan, riippuen traumoista, mitä sinne on syntynyt. Ja nyt jos mietitään, että miten tämä voitaisiin niin kuin ennaltaehkäistä tämmöisen jutun syntyminen, niin silloin mä voisin jakaa tämän tämmöisen vähän laajemman tydykaavion tähän, niin silloin me voitaisiin tätä analysoida vähän paremmin. Nyt kun tässä peruskaaviossa tunteidynamiikka etenee niin, että tämä järki-ihminen hyppää ekalla rajalla tänne tunteisiin, ja kun tämä aidot tunteet täällä syntyy, niin sitten nöyrtymisen ja muun kautta me päästään tänne anteeksiantoon ja rakkauteen. Ja semmoisissa parisuhteissa, jotka on niin kuin tietoisesti valittuja, me ikään kuin tunnetaan toinen ihminen etukäteen ja ollaan jo ikään kuin ystäviä siinä mielessä, että ollaan riittävän tietoisia siitä, miten toinen käyttäytyy, mitkä hänen harrastukset ja tavat ja systeemit on, niin tämä lähtee ikään kuin automaattisesti kehittymään. Tämä tulee semmoinen pariprosessointi tämän parin välille ja opitaan niin kuin empaattisesti tuntemaan toinen henkilö yhä paremmin ja paremmin ja syntyy tämmöinen yhteys, jonka kautta sitten jopa kyky antaa anteeksi ja syntyy tämmöinen rakkaudellinen parisuhteen mahdollisuus. Mutta nyt jos valinta on siis tehtykin tämän hajun perusteella, niin kuin tämmöinen himorakkaus, niin se ei toimi ollenkaan tällä alueella, vaan se toimii tämän kolmannen rajan tuolla puolen. Ja se toimii nimenomaan niin, että tämä nöyrtyminen ja anteeksianto on siellä perimässä, kenties on jäänyt tapahtumatta, eli ne mallit, ne tavallaan puhutaan hahmomalleista, joiden perusteella rakastutaan, niin ne tulee sieltä vanhempien parisuhteesta tai jo kenties isovanhempien parisuhteesta ja traumoista. Silloin me on niin kuin hypättykin tässä toisella rajalla tänne kuiluun tavallaan. Me ollaan jouduttu tänne himon valtaan, joka oikeasti on tämä intohimo, on tämän rakkauden ei pelkästään antitila, vaan rakkauden anti-antitila, koska se on jo edellisten sukupolvien kautta niin kuin iskostunut se malli sinne, joka sitten sen hajuaistin herättää tietyssä tilanteessa voimakkaan intohimon toista kohtaan ja sitten onkin heti kärkeen kiire sänkyyn ja sitten juuri mihinkään muualle ei kiire olekaan. Ja sitten kun siinä ehditään tekemään näitä päätöksiä sen psykoosivaiheen aikana, niin tavallaan se näkökyky, joka syntyisi vain niin, että meillä olisi niin kuin tämä kyky kohdata se toinen ihminen täällä tunteiden tasolla ja nähdä se oikeassa valossa niin kuin, ikään kuin reaalisesti, niin me ei kyetä siihen, vaan me ollaan ikään kuin verhojen takana. Siis suorastaan näkökyky on heikko ja ymmärrys niin kuin toisen ihmisen niin kuin todellisesta olemuksesta on hyvin puutteellinen. Ja on käsittämätöntä, miten se on edes mahdollista, että me ikään kuin ei nähdä toisen ihmisen heikkouksia ja puutteita ollenkaan sen psykoosivaiheen aikana. Ja nyt sitten kun alkaakin tällainen niin kuin, tavallaan himovaiheen haihtuminen, se psykoosi haihtuu, niin me ollaankin täällä kolmen rajan takaisissa tiloissa ja tunteissa. Eli täältä sitten syntyy tämmöistä valtavaa jännitystä, pelkoa ja voi syntyä tämmöistä pitätöintiä, vihaa ja sellaista raivoa siitä, että mitä tuo toinen tolla tavalla tekee ja ajattelee, että hän on tommoinen pitänyt olla. Ja sitten kun tehdään jotain virheitä, niin alkaa tämmöiset niin kuin kolmen rajan alla olevat tunnetilat sieltä niin kuin tulemaankin esille, joidenka suhteen, joita on todella vaikea nostaa tänne ikään kuin kaavion ylemmälle tasolle, tänne tunnetasolle, koska tällä tasolla meillä ei ole tunnekykyä välttämättä. Se himo peittää kokonaan alleen tämmöisen kuin empatian. Eli se empatiakyky tavallaan
haihtuu taivaan tuuliin ja myös tunnekyky, sitä ei olla kiinnostuneita ollenkaan, koska se toinen ihminen kiinnostaa vain eroottisessa ja seksuaalisessa mielessä. Se on se himo, joka siinä vie niin kuin 6-0 sitä paria. Ja sitten kun se loppuu, se laantuu, sehän on lyhytaikainen yleensä kuitenkin, ja siis tosiaan muutamista kuukausista, ehkä muutamiin vuosiin, ehkä maks noin 3-4 vuotta, vaikea sanoa, riippuu tapauksesta, niin meidän on vaikea täältä niin kuin hypätä enää uudelleen tämmöiseen normaaliin parin väliseen tietoiseen kanssakäymiseen ja prosessiin. Kaikilla pareilla on traumoja ja vaikeuksia oppia sopeutumaan toinen toisensa kanssa elämään ja oppia rakastamaan myös arjen olosuhteissa, varsinkin jos tulee lapsia, oppia hyväksymään tämä perhedynamiikka aivan toisenlaisena, mutta se on tehtävissä, jos me ollaan tällä alueella, tällä tunnekyvyn, ymmärryksen, empatian, anteeksiantokyvyn niin kuin rajoissa. Ja jos empatia meitä ohjaa, niin me kyetään siihen. Me kyetään sen perheen pystyssä pitämiseen ja lasten rakastamiseen niillä ehdoilla, mitä meille on annettu. Ja suku monesti vielä tukee tätä systeemiä. Meille tulee siinä auttajia ja ympäristö, joka tukee sitä perheen dynamiikkaa, siis pääsääntöisesti. Mutta täällä, jos me on tehty tämä valinta, niin meidän on vaikea löytää mitään tukiverkostoa, koska semmoista empatiakykyä ei ole. Nämä on aika yksinäisiä tämmöiset niin kuin himorakkausihmiset. Ne on siellä omassa himorakkauskuplassaan tavallaan niin kuin ehkä tehneet paljon sellaisia asioita, mitkä on jo loukanneet ympäristöä ja kenties on irtaannuttu kokonaan joistain perhesiteistä tai sukusiteistä ja muista, koska on voitu mennä kuin päättömät kanat jonkun aikaa siinä. Ja se on just siinä, että silloin sen yhteyden löytäminen tällä reaalisella tasolla voi olla hyvin vaikea. Ja nyt siis tunnepariterapia ja tunnemaalaus pyrkii paljastamaan meille siis etukäteen tämän riskin. Eli kun me maalataan oikeastaan kenen tahansa kanssa, niin silloin nimenomaan näissä maalauksissa me päästään spontaanisti suoraan tutkimaan itseämme, ei pelkästään tämän kaavion yläreunan tasolla, normaalitasolla, vaan nimenomaan myös täältä alitajunnasta nousee näitä tiedostamattomia alitajuisia traumatiloja siihen paperille. Ja kun me maalataan niitä keskenämme, näitä pelkoja ja syyllisyyksiä, häpeää, näitä seksuaalisia traumoja, mitä ikinä meillä onkaan, niin me kyetään niin kuin tavallaan terapeuttisesti tämmöisessä tunneparimaalausprosessissa, kun me sekä maalataan että kirjoitetaan siitä, mitä on maalattu, jaetaan keskenämme niitä, etsitään yhteyttä ja ymmärrystä, niin kuin pari etsii toinen toisistaan yhteyttä ja ymmärrystä, ja sitten kenties tarvittaessa käytetään kehoterapiaa avuksi, jos tuntuu siltä, että traumat ovat niin suuria, että ne tunnelukot ei avaudu muuta kuin kehoa myös hoitamalla, niin me kyetään niin kuin ikään kuin putsaamaan se paridynamiikan pöytä niistä menneistä haamuista, niistä meidän yleensä aikaisemmista suhteista, ex-suhteista, lapsuuden tilanteesta, meidän vanhempien välisestä suhteesta ja parhaimmillaan kenties myös isovanhempien välisistä traumoista ja suhteista. Ja kun se pöytä on tämmöisessä tunneparimaalausprosessissa putsattu, niin me ollaan ikään kuin kyvykkäitä tämmöiseen tietoiseen rakastumiseen, missä tämä empatiakyky voi sitten olla, ja ikään kuin tämä rakkaus ja siihen liittyvä ilo ja jakaminen on ihan toisella tavoin niin kuin mahdollista. Parhaimmillaan näissä suhteissa, niin kuin mihinkä tämä tietoinen tunnepariprosessointi oikeastaan pyrkii, niin me voidaan jopa hypätä täältä 3 rajan tavallaan pimeydestä suoraan tänne 4. rajalle ihan tämmöiseen niin kuin AKP-rakkauden tasoon saakka, jossa siis tietoisesti voidaan oikeasti syntyneen voimakkaan parin välisen yhteyden varassa jakaa kaikki, koko maailma keskenämme. Ja se olisi tämmöinen rakkauden ideaali, mikä joissakin tapauksessa kenties voisi olla mahdollista, jos tämä pariprosessointi ensin tapahtuu. Ja nyt tätä siis tunnepariterapia pyrkii ja tunneparimaalaus niin kuin aktivoimaan meissä tämmöisen tunnepariprosessin, jonka kautta purettaisiin näitä vanhoja traumoja ja malleja, lapsuuteen liittyviä vanhempien
parimalleja, kuinka se isä kohteli äitiä tai äiti isää ja mikä malli me sieltä saatiin. Ja kenties myös sitten, mitä sieltä jo äitilinjasta on äidin kautta siirtynyt kenties äitiin tai isän kautta isään tai yleensä sukulinjoista. Ja parhaillaan päästään niitäkin purkamaan tämmöisessä spontaanissa parimaalausprosessissa. Se, kuinka kauan se kestää, ei voida tietää. Yleensä niin kauan, että joku tietty trauma sieltä sitten purkautuu ja tullaan sitä tietoiseksi. Tai sitten sillä hetkellä ei kenties ihan kaikkia traumaja jonkun henkilön kanssa kyetä purkamaan, vaan sitten ehkä vaihdetaan paria välillä ja puretaan jonkun toisen kanssa. Mutta siis tunnepariprosessi on erilainen kuin yksilöterapia, jossa ihminen yksin on omien traumansa kanssa. Toki hänen terapeutti on hänelle tietynlainen peili aina, mutta tässä siis on tarkoituksella lähdetään peilaamaan toisen ihmisen paritraumaa suhteessa omaan paritraumaan ja annetaan tila ja mahdollisuus niiden purkamiselle. Ja sitten tavoitteena tosiaan on löytää tämmöinen tietoinen, tiedostava rakkaus sen sijaan, että oltaisiin tämmöisen himorakkauden vankeja. Ja mahdollisuudet suhteille lisääntyy huomattavasti. Ainahan ei tässäkään tarvitse ajatella näin, että meillä pitää olla tavoitteena joku parisuhde. Voi hyvin olla, että me vaan halutaan purkaa omia traumoja esim. Ystävyyssuhteiden parantamiseksi tai suhteet työyhteisössä voi parantua tätä kautta tai ystävyyssuhteet voi parantua ja tulla kestäviksi. Suhteet sukuun voi parantua ja muuttua, koska siis nämä paritraumat ja paridynamiikka esiintyy tietenkin kaikkialla, niin kuin missä me nyt vaan ikinä kuljetaan, missä kaksi ihmistä on dynaamisessa tunnesuhteessa toisiinsa, niin siihen saattaa tämä paritrauma putkahtaa väliin häiritsemään sitä. Eli ei muuta kuin tervetuloa tämmöiseen tunnepariterapian koulutukseen, tutustumaan, mistä on kysymys ja sitten kasvamaan sekä omana itsenään niin kuin parimielessä tietoisempaan suuntaan ja sitten kykeneväksi myös auttamaan sitten omia asiakkaitaan tässä suhteessa. Kiitos.